olemme saapuneet Norjan elukkapapaille alueelle, koska täällä oli äsken poroja ja nyt oli lampaita. Lampaita nähtiin kyllä tuossa eilen. Siinä oli vaan armeija-alue justiin alkanut ja siinä oli kuvauskielto, niin ei halunnut sitä rikkoa latakseen lampaita, mutta nyt on nähty sitten lampaita ihan kameran kanssakin. Ja tosiaan pohdittiin tuossa aiemmin, että poroja ei ole nähty niin kuin Norjan puolella nyt aikaisempina vuosina, mitä ollaan käyty, niin tälleen samalla lailla kuin nyt. Ja nyt oli ihan laumoja, tai lauma. Jep. Ja Norja tarjoilee meille tänään hyvin sateista ilmastonlaatua. Toi pilvi on myös taistellut niin kuin eilisestä lähtien yli tuolta vuoresta ja nyt tänä aamuna se vihdoin niin kuin pääsi. Siinä on aitaus vieressä. No eihän miekään nyt aidassa olisi, jos voi niinku olla aidan ulkopuolella. Ihan sairaan upea Lappi. Siis vähän sellainen fiilis, että olisi tullut niinku ylämaa. Minulle tuli mieleen siis Islanti, varsinkin kun siellä olisi yksi hevonen. Siellä on aidoissa olevia lampaita. Aalto keskellä tietä. Anteeksi, ei ne ollutkaan aidoissa, me oli pihatiellä. Videoklippien määrästä kyllä huomaa, että oli tosi sateista ja lähinnä ajeltiin tää päivä. Me edettiin aika lailla suoraan seuraavalle yöpaikalla ja vietettiin tuo päivä rentoillen ja koirien kanssa treenaillen. Seuraavana aamuna nähtiin aika upea sateenkaari. Päätettiin jatkaa siitä matkaa kohti altaa. Oltiin yövytty aikaisemminkin semmoisella kuin Altariver campingillä, niin päätettiin mennä sinne tälläkin kertaa. Tehtiin pieni kävelylenkki joelle, josta tuli napattua kalanpäiden lisäksi kuvia vaan ja ainoastaan yhden videoklipin verran koirasta, ja tää oli tosi hieno lause. Melkein viikko siinä meni, että me päätettiin, että nyt tehdään lettuja. Tultiin paikkaan, jossa voi tiskata järkevästi. Niin... Jep. Sitten me käytiin tänään myös ensimmäistä kertaa Norjan puolella kaupassa, ja kyllä se vaan taas muistutti, että miksi me täällä käydään. Pelkän kaupan takia. Joo. Maisemista. Joo. Viineri oli tärkeä. Samaan kalapihvit. Tandoorikana. Totta. Juotavat jogurtit. Se tandoorikana on minunkin makuun. Ne juotavat jogurtit ei nyt ihan ole niinku minulle juttu, mutta kyllä me niitä kyllä kotiin haluat. Niin, no siis joo. Pussijogurtit joo. Mikä muu se oli? Sitten tosiaan me löydettiin siis mustaherukka Vun Light mehua ja sitä on itse asiassa mulla edelleen täällä ja se on ihan älyttömän hyvää ja myös tuntuu, että sitä ei löydy Suomesta. Tai meistä tuntuu, että sitä ei löydy Suomesta. Paiskon asioita. Sitten me tarvitaan ne kaikki 3 lautasta, mitä me tänään tiskasin. Yksi letuille, tai siis kaikki tulee letuille, mutta niinku eri tahdissa. Noin. Mulla alkaa taas soimaan joku potpuri päässä heti kun mekään tekee ruokaa. Mä en tiedä, onko tää jotenkin yhdistetty ruoanlaittoon tää potpuri. Toki mä siis kuuntelen tosi usein musiikkia nimenomaan, jos mä teen ruokaa. Voithan se laittaa jotain musiikkia. Mutta sit mä voin laittaa se äänikirja ja saada sen loppuun. Saanko mä kuulokkeet? Mä laitan tällainen puolittain just väärinpäin, et mie sit kuule sinua, mutta et tajuu, et se puhuu. Ja tajuut, että mie puhun. Joo, eikö se ole ihan riittävä? Mie nyt olisin voinut laittaa oikein letun tuleet tossa ennen kuin me käy säätää tätä. Se on kuitenkin vielä 12 astetta, että se on silleen kohtuullinen. Olisikohan tää pitänyt antaa hetken aikaa olla tän taikin? Ei, menee jo.
äänikirja laittoi soimaan, mutta ei toi meteli yhtään hiljentynyt. Ei mulla vielä soissa. Okei. Minun kuulokkeet ei siis yhdistänyt suoraan. Nyt ne vissiin löyti. Ja sitten me totesin, että me on laittanut kaasu jo päälle. Tai siis ton hellan päälle. Että minun pitää varmaan niinku laittaa siihen jotain ennen kuin käy köplästi. Pitää muistaa ottaa nuo pyyhkeet varmaan sit sisälle tuolta yöksi. Minäkin laitan omaani kuivupihalle. Eiks mukaan ollut ihan hyvä juttu? Neiti, älä lyö enempää. Saaks me ensifiilikset siitä, että miten nämä 2 päivää on sujunut? Ihan hirveän hyvin. Minun potpurit ei kuule vaan hirveän kivoja. Jos minä ekan päivän jälkeen totesin, että me lähdetään sitä aika nopeita Suomeen. Niin joo, on ollut ihan hauskaa. Nyt me onhan kuunnella tätä mun äänikirjaa. Keskitytty johonkin. Otetaan vielä tuttu juttu niin ilman, kun mä en kuunnellut. Täällä puhuttiin just hyväluontoisista muuleista. No sellaista ei täällä ainakaan oo. Meidän siis yhtä koirista kutsutaan muuliksi. Artsu. Huomenta. Nyt on herätty perjantai-aamuun. Ollaan syöty tässä aamupala Alta River Campingillä ja koirat käytetty. Ajateltiin tiskata ja muutenkin laittaa pakka kasaan vielä tässä ja lähteä käymään vähän tuolla niinku kaupoilla, siis ihan siis tämmöisillä perinteisillä kaupoilla ja ehkä syödä ulkona. Me pysähdyttiin kahville semmoiselle parkkipaikalle, että me ajattelin, että tästä olisi kiva lähteä semmoiselle luontoreitille ja kaikkea. Ja tossa ihan siis kiva kyylytti, että 4,4 kilsaa ja siellä pitäisi olla järviä, vähän toisen maailmansodan jotain juttujakin tuolla tien poskessa. Toinen maailmansota olikin täällä. Joo. Mikä oli ensimmäinen asia, kun me häärin kärpästä tuosta autoikkunasta, niin mitä kuuluu? Kabum! Tossa siis... ehkä ei vaan pumpumi. Edetään se räjähys siitä vielä pois. Toistaiseksi. Siis kumpikaan meistä ei vieläkään tiedä, että mitä tuolla on, mutta sieltä kuuluu aseenpauketta. Ja sitten me ollaan tässä silleen, että uskaltaako tässä nyt juoda ne kahvit edes. Ja sitten me todettiin, tai minä totesin, että minä haluan sitä kahvia. Niin jos hän uskaltaa jäädä tähän, niin me tehdään kahvia. Päädyttiin jäämään tähän ja nyt juodaan kahvia. Sain sen just keitettyä. Mutta vähän on ehkä mielenkiintoinen niin kuin fiilis olla parkissa tässä. Mm-hmm. En oikein tiedä missä valossa mä nyt yrittäisin kuvata, että näkisikin jotain. Mutta pongasin tommosen rullakivirannan. Ei näe varmaan hirveän hyvin. Mutta rullakivirannan ja oli silleen, että minä haluan käydä tuolla. Tultiin tähän P-paikalle, tutustuttiin taas polkuun ja saan todeta, että tulee olemaan todennäköisesti vähän vaikeakulkuisempi reitti kuin mitä odotin. Tykkäsin tästä vink-vink-ilmeestä, kun aurinko paistoi sinua silmään. Me ajattelin, että oltais nyt nähty toi kivet. Niin voidaan lähteä takaisin, toi reitti on aika hirveetä. On mutta ihan crystal clear vesi tossa.
Mut joo, mie haluun tuon. Valitettavasti. Haluan voitata. Tämä oli minun idea. Hän oli silleen, en päästä sua yksin, koska tuot sieltä kuitenkin repullisen kiviä mukana. Mm-hmm. Vaikka ei ole reppua. Se tulisi tossa takissa. Ei, itse asiassa täällä on tää nyt. No, joo. Mutta ei... sieltä tulisi tossa ja sitten tulisi takillinen sellainen. Ja me vaihoin vielä housut, jossa on enemmän taskuja. Mutta se ei ollut siis se pointti, miksi me vaihoin ne. Ei ollut. Korppi. Mä en tiedä, näkyykö se tässä kamerassa. Tommonen musta mötti lentää tuo taivaalla. Korpit on siis minun lempilintuja Suomessa ja ulkomaillakin todennäköisesti, koska nyt ollaan Norjassa. Vittu, voiko se muuttaa sinun lausuntoa? Korjaa mun lausuntoa. Korpi on mun lempilintu. Ei siis, minä ajattelin tätä reittiä. Ai! Mikä se mun lausunto oli? Ai niin se, että mennään sinne rantaan. No... en. Sieltä lähti joku kalaakin. Tuossa on kuulemma nähty delfiinejäkin. Joo, minäkin luin niitä samoja arvosteluja. Ikävää. Ja lähinnä sen takia, että minä halusin tietää, että mihin minä sitoudun. Jär! Arvaatko me nyt sanoisin, että nyt voi lähteä takaisin. Kiviä! Lähetään vaan. Ei lähetä. Enää on kivi. Löysin siis ihan tosi nätin leipäkiven ja nyt ajattelin kokeilla, että saako tällä mitään aikaiseksi. Mutta tuntuu, että ne on hirveän pinnassa noin. Oh. No hyppäs se pitkällä. Jep. Se tuli vähän liian niinku näin päin maa. Ja se oli toinenkin. Jep. Tää on huono. Tää on paksu. Näytäisiköhän me vielä? Oli kivaa. Siinä joo, keletään. Oli se 3. 4. Sä oot ehkä 4 siihen. Joo. Ehkä. Jäi. Voi vitsi. Kannatti vilkasta tonne mereen suuntaan, kun oli vaan silleen, että sitten tuolla on joku pyrstöasia. Ne oli joko pyöreäisiä delfiinejä, mitä ne nyt ikinä onkaan täällä päin maailmaa. Hän on paraskin puhumaan, kun hänelläkin on kuulemma taskut täynnä kiviä. Onpa reikäinen. Semmoinen klaustrofobi, vai mikä se on se? Saanko tätä jotakin tarkennettua siihen paremmin? No ei varmaan sillä, että siellä laputat sormella sitä kiveä. No kun mä ajattelin, että jos me vie käden siihen eteen, niin toimisi jotenkin. Kerkes vähän varjokin tulla, mutta... Ja tuuli nousee. Siis se on tullut tähän tällä pikkuhiljaa. Että nyt lähdetään takas kohti autoa. Ja sit ajattelin tehdä meille kalapihvejä. Päädyttiinkin vähän helpompaan välipalaan, niin on riisikakkuja ja proteiinijuoma.